Okei, okay. Bioshock jatkuu sitä, mihin se viimeksi jäi. Siitä onkin hetken aikaa mä oon viimeksi pelannut, joten erittäin paljon pyytelen anteeksi, jos nyt tulee tämmöisiä hirveitä niin kohtauksia pelissä, jossa kaikki ei mene ihan niin kuin pitäisi. Elikkä nyt mulla on telekinesis voimi ja mä pystyn menee ilmeisesti sen jätkän perään hetkonen. Häksätäs toi tosta noin auki. Tosta noin vähän lisää palasia tähän hienoon häksäysvekottimeen. Noin. Jei! Ja sieltä löytyy kaikenlaista hienoa. Tästä onkin hyvä lähteä sitten tähän suuntaan. Oi. Mistä sitä kuuntelit? Tosta. The German prison camp, they put me to work on genetic experiments on other prisoners. They call me das Wunderkind, the Wunderchild. Germans. All they can talk about is blue eyes and the shape of forehead. All I care about is why is this one born strong and that one weak? Oi, nyt tuli pimeätä, voi perkele. All that killing. You think the Germans could have been interested in something useful? Ha! Perkele! No vittujen vittu! Noin, pois pelistä vaan, ei jäädä tähän näin ihmettelemään. Tuleeko täällä enempää porukkaa? Ha! Mikäs toi on? Ui! Perkele! Vittu, mitä mä nyt tohon menin vaihtaa vahingossa? No kuolkaa nyt saatana, en mä teitä enempää jaksa tapelta, niinku tappaa. Lataa. Lulululululululu, noin. Vieläkin tulee saatanan porukkaa, paljonko niitä tulee? Noniin, nyt näkee taas jotain. Tuo menee toi mun helikopteri, morjes. Tutkitaas nää nyt sitten, nää ruumiit. Kai sä oot mun puolella, eiks niin? Hei, sulla on... päälle! Noin, hieno. Boksi. Lisää rahaa. Vitsi, noin pitää pelottamaan tää noin kärpäskonet. Katsotaas, tutkiks mä ton? Entäs hän? Tutkin. No, vaan itsellesi. Vartaas asetta. Tää ei varmaan oo ihan niinku paras vaihtoehto tuhlailla noita haulikonammuksia tolle. Mikä? Ai! Morjes! No! Ai! Perkele! Joo, ammu vaan, ei mua satu saakeli. Mä oon niin kovaa tekoa tänään, ettei tunnu missään. Noin, häksätään sut äkkiä. Ton Dean. Tsekkaillaan kaikki nää läpitte. Siitä vähän lisää palasi. Ja siitä ja... Miks vielä yksi? Pistetään tommonen ja... Pari lisäpalasta. Noin. Lim. Se on mun puolellani kivasti. Tosta on vähän laastari. Löytyykö täältä mitään muuta? Oi, sieltähän löytyy kaikenlaista kivaa kamaa. Pystyks mä ton tutkin? Pystyn. Okei, katsotaan mitä täältä löytyy. Wow, hei. Sieltä kuuluu askeleita selkeästi. No menes, väisty tyhmä masiina. Mistä tuossa on? Lisää laastareita. Ui, mistä toi on?
Oi, perkele! Vittu, mitä sä siinä teet? Viimein jätkä, saatana. Yay! You have picked up your first engineering tonic. Engineering tonics make you better at hacking or using machines. They are equipped separately from plasmids and other types of tonics. Okay. Tenenbaum. Sometimes I pity the little freak. Such a tiny imagination. Content to sit there with the tanks of Adam tweaking and optimizing. I want to create. Adam is a canvas of a genetic modification. But the plasmids are the paint. Sori, että täytyy ampua sua päähän, mutta ei tässä nyt ollut muuta vaihtoehtoa. Oh, peppaari. Mikäs toi on? Automaattinen häksäystyökalu. Ui, kyllä kelpaa, kyllä kelpaa. Oi saatana, tota ei olisi pitänyt, perkele. Mitäs noin? Mitä, pystyks mä tutkin tässä nyt jotain vielä? Tuossa on potaattisipsei. Peruna lastui. No niin, ovi auki. Hurry up! Darling! It's always the same with your parasites. Looking for a handout. No perkele, mä... Kyllä on sihti persässä mulla. Hetkona, eikö siltä pudonnut pistooli jonnekin? Mikä siinä vilkkuu? Pistooli, hienoa. Onko täällä mitään... käydäs kat... No väisty nyt, saaklin tyhmä pörisevä vehe. Tosa on tommonen... No, pois tieltä. Hetkona, mä en oo... Onks mä täällä käynyt? Olen mä täällä ollut, eiks niin? Tämähän on se huone, missä mä kävin silloin yhden kerran. Ai! You're crawling! And you're dead! Missä sun pistoolis meni, mä haluan sen? Sulla oli pistooli, se putosi johonkin tähän, näin mä näin sen. Niilläkin kutia. Okei. Okay. Älä nyt sano, että se lensi jonnekin ihan metsään. Mä haluan sen, se oli jossain tässä näin. Jumalan kautta sentään. Siihen meni niin monta ammustakin hukkaan, eikä mä saanut sitä mitään, mutta pari hullua kolikkoa ja... Perhana! Näh, voi hemmetti sitten. No, se ase meni jonnekin. No, saapun tielläni lentävä... masina. Onks mä ton tutkinut? Oo. Oh. Wow! Mikäs se oli? Okei. Mun tarvitsis löytää semmonen plasmidimasina tai semmonen niinkun... Who's that? Nurse? Come here! Kukahan? Älä nyt juokse, jätkä. Vittu, mihin se meni? Siinähän se onkin. Kiitos, kiitos, kiitos. Kiitos. Hitto, mä luulin, että mä saan sitä hirveän kasan granaatti. Mut kuitenkin nyt mulla on se telekinesis jutska, jolla mä pystyn heittämään ne paskat pois mun tieltäni. Pystyn mä menen tonne muuten? En. Eipä se niin väliä. No siellä pörisee Big Daddy. Approaching a little sister is a criminal offense. Do not approach the little sisters. No niin, kokeillaan se. Jaa. Mitä? Indeed. Got it, infecting everything! Noin. On hieno ammus se. Oi vittu, nyt mä rikoin sen mun lentävän vehkeen. Ai! Nyt paljonko sulla on oikein kestoa, jätkä?
olevina niinku joku bossitappelu tai jotain sen tapasta. Wow. Okei. Okay.